kaksi erilaista nuorten tilaa. Yksi Torniossa ja toinen Enontekiöllä. Kertovat tarinaa siitä, kuinka näillä tiloilla on oma merkityksensä ja identiteettinsä, joka vaikuttaa nuorten aktiivisuuteen. Että ei ole pelkästään se niin kuin pilis ja semmoinen niin kuin hengailu, vaan siellä on niin kuin porukkaa, jotka vääntää juttuja, oli se sitten radiota tai jotakin vastaavaa, mikä tekee siitä tilan ilmapiiristä ihan erilaiset. Tähän niin kuin tapahtuu koko ajan. Suurin osa nuorista on jo, joko on ollut ala-asteella, tiedätkö, että ne on puhunut sitten, kun minä otan sitä aikaa, kun minä pääsen kieppiin. Vuodesta 1983 alkaen toiminut nuorisotila Kieppi Enontekiöllä oli tärkeä kohtaamispaikka nuorille. Kieppi tarkoittaa lumen alla olevaa riekon suojapaikkaa. Se on ollut loistava, siis voin itsekin sanoa, että se on yksi parhaita nuorisotiloja. Niin kuin, siihen on liittynyt paljon sitä kulttuurista semmoista hyvää siihen koko tilaan. Se on ollut vähän niin kuin nuorten huulle, että jos nuoret olisi kysytty, että mitähän nuorisotyö on, niin varmaan olisi miettinyt nuorisotyö, että onko se sitä, mitä Kiepissä tehdään. Niin nyt sitä sitten ei ole ollut, että onhan nyt syksyllä saatiin sitten tilat, tämmöiset huonommat ja 3 kertaa pienemmät. Ja on ollut tosi vaikea alku, että kyllä niin nuoret ei taho löytää, että se ei ole se Kieppi. Sitten kun nuoret ei osta sitä paikkaa, totta kai siellä käy porukkaa, en minä sitä sano, mutta siellä aistit sen, kun siellä on käynyt nuoria, niin ne katsoo sitä, että ei. Kiepin sulkeminen sisäilmaongelmien takia oli suuri isku alueen nuorille, ja Miika ymmärtää nyt tilan merkityksen entistä paremmin. Sitä on vasta oikeastaan ymmärtänyt sen jälkeen, kun se suljettiin se tila, että kuinka iso merkitys sillä on ollut niin kuin, jota ei ehkä itse osannut ajatella. Ja se on tullut niin kuin paljon myös semmoisia nuoria, että mulla on 14 vuosi lähtenyt, niin semmoisia nuoria, jotka on nyt jo niin kuin 30 hujakoilla ja vähän alle, niin jotka on silloin tullut nuorisotyön piiriin, kun miekin olen tullut, niin moni on tullut juttelemaan, että on harmi, että se meni. Että se on, niin kuin, ne on jälkikäteen niin kuin tullut sanoa, kuinka tärkeä tila se on ollut, se yksittäinen nuorisotila. Yksittäinen nuorisotila voi nousta tärkeäksi varsinkin haja-asutusalueilla. Palvelukko suppenee, niin yksittäisen nuorisotilan merkitys jossakin pienessä kylässä tai kunnassa, niin se on luultavasti aika paljon isompi, mitä se on vaikka isossa kaupungissa. Torniossa on erikoinen tilanne, sillä samassa kauppakeskuksessa on 2 nuorten tilaa. Pop-up-tila sijaitsee käytävällä ja houkuttelee omaa porukkaansa. Siellä on vähän semmoinen omat lait ja omaa porukkaa. Nuorten talo Aaltonen sen sijaan on erillinen tila, joka tarjoaa erilaisen tunnelman ja toimintamallin. Se luonne on ihan eri näillä 2 tilalla tässä. Eli tää on semmoinen vähän niin kuin vanha tila sillä lailla. Mm-hmm. Jota sitten taas jos pop-upia voisi luonnehtia vähän, että se on joskus semmoinen niin vähän saluna, että sinne niin mennään ja tullaan ja saluna ovet käynään ja ehkä tänne vähän niin pysähdyttää vähän enemmän. Se on aika jännä. Aaltonen ei ole tavallinen hengailutila, vaan enemmänkin mediatila. Periaatteessa sillä se näkyy, että okei, meillä on niin avoimia iltoja, mutta yleensä avoimien iltojen aikanakin tehdään jotakin. Että ei ole pelkästään se niin pilis ja semmoinen niin hengailu, vaan siellä on niin porukkaa, jotka vääntää juttuja, oli se sitten radiota tai jotakin vastaavaa, mikä tekee siitä tilan ilmapiiristä ihan erilaiset, että tämähän niin kuin tapahtuu koko ajan. Yksittäisellä nuorisotilalla voi olla suuri merkitys paikalliselle yhteisölle ja nuorille itselleen. Ne eivät ainoastaan tarjoa tiloja harrastuksille ja kohtaamisille, vaan luovat myös identiteetin ja ilmapiirin, joka houkuttelee nuoria mukaan toimintaan. Ja Enontekiöllä jatkuvuuden merkitys näkyy siinä, että vanha tila jatkaa vaikutustaan nykyisin Discord-kanavalla nimellä Discord Kieppi.